Pelituoli ei oo kyllä hirveen hyvä, kun ihan paska asento koko ajan. Iltasin pääkipeen. Mä ehkä saan tämmösen vastaavan, mitä mun nyt on. 30 sekkaa. Tos. Downi. Using a frag. UAV is out of fuel. Turning for resupply. Mä tapoin toisen. Toinen jahtaa mua. Näin. Tuol. Got contact. Hyvä. Tos. Muu. Oranssi tarkka. Tos. Otan. Otan. Hyvä. Paitti. Mä tuun okei. Okay. Tätä. Bounty tulee kohta oranssiin tosta tavosta. Ah, Bounty yritti ampua mua, mä... Joo, Bounty ampuu mua. Oks, oks, mene. Joo, oranssista ammutaan. Mulla ei enää munitions boxia vaan. Niitä on tuntava. Pis. Kiitos. Okay. Onks molemmat sieltä? Joo. Toinen kiertää sinne alas. Mä katson tätä, joka on kiven takana. Mä hoidan sen. No. Tappo. Nice. I'm dead, sano. Eiks mä oon tiimiliiteri? Kyy. Kato, mä voitin damages. Siinä. Niin. Kyllä.